Minä olen Pasi Viheraho. Ja olen sen verran kova jätkä, että uskallan katsoa kaikki linkit, mitä tänne lähetetään. Useistihan nämä on hivenen epäilyttäviä, mutta yhdessä katsomalla toisiamme kädestä pitäen kiinni varmasti selvitämme tämän koettelemuksen. Käydäänpä katsomassa ensimmäistä videota. Nialaisin. Tämähän on jo merkki siitä, että nyt saattaa olla tulossa jotain. Jotain, mitä minäkään en tiedä. Mennään siikaamaan. No, jostain kidutuksestahan tässä varmastikin on kysymys. Täytyy sanoa, että mitä tässä maailmaa ympäri katselee, niin ihmiset on hulluja. Siis kyllä mä niin kuin tietynlaisen läpänheiton ymmärrän ja näin, mutta ihmiset on sikoja toisilleen. Ja täällä vedetään mahaa auki. Ei kun tässä tehdään jotain jälkiä, mitä tässä tehdään? Enää ihan terveitä on joo, nämä videot ja ehkä näitä ei kannattaisi normaali ihmisten kannata edes katsella tällaisia. En mä ymmärrä myöskään sitä, kun se yksi jätkä naulas. Se on kai YouTubesta sensuroitu, kun jossain oli reuploadia tai jotain. Niin kuin käsi pöydälle ja naula siitä sisään. No joo, kyllä se on kova jätkä, kun se sen tekee. Mutta on siinä niin paljon sellaisia riskejä, että enää ei käsi toimi. En tiedä sellaista rahasummaa, mikä mulle pitäisi maksaa, että lähtisin tekemään tällaisia helvetin jälkiä tai hakkaisin tuosta naulan sisään. Kyllähän se menee. Ja kyllähän se niinkin on, että silloin kun sä sen lyöt siitä sisään, niin ei se satu, mutta sen jälkeen alkoi sattumaan. On joskus kaatunut ihan kiehuvaa vettä kädelle. Ihan silleen, että tästä kuoriutui kaikki nahka pois joka puolelta. Niin ei se sillä hetkellä, kun se siihen kaatui, niin tuntunut miltään. Mutta sitten kun se alkoi siinä jäähtymään, niin sitten. Ja täällä vedetään päätä irti. Mistä helvetistä te oikeasti löydätte tällaisia linkkejä? Ja mikä tässä on se, pointti? Tää on niin kuin jumalauta mulle vähän epäselvää. Että jos teidän mielestä tää on kivaa, niin mun mielestä te olette ihan saatana sekasit, ketkä tällaista NS-viihdettä katselette. Mut kai niitä ihmisiä on niin moneen lähtöön, että osalla viiraa niin perkeleesti päässä, että lätkästään kurkkuu auki ja näin. Mä en ymmärrä, miksei nää vois mennä vaikka Kanalaan töihin. Ihan niinku katkomaan niitä kurkkuja, että me saadaan sitä herkullista broileria tonne porisemaan. Miksei sellainen vaihtoehto sitten käy? Mennään katsomaan seuraavaa videota. Tää on sit jo YouTubesta kotosin olevaa. Testing if there is annoying static on the voice recording. Testing test moved computer's place. Let's see if there is still static. Jaakko Järvinen on kyllä. Se tykkää laamasta. Joka videos on ollut laama. Laamahan räkäsee, jos sä meet liian lähelle. Mä sain sen karvaasti kokea vuonna 1973. 1973 Lahdessa oli
rautatieaseman lähellä noin 300 metriä sairaalan suuntaan, ei sitäkään, 250 metriä sairaalan suuntaan aukiolla kiertävä sirkus. Ja siellä oli laama. Minäpä katsoin sitä laamaa suoraan silmiin ja ajattelin mielessäni, onpa siinä kaunis eläin. No mitäs sen jälkeen tapahtui? Suoraan päin naamaa, vuonna 1973. Laaman sitkeä, venyvä, paukkuva räkä pitkin kasvojani. No, itkuunhan siinä tuli purskahdettua. Mutta mä en ymmärrä tämän kaverin... Vesiraana ja... Ei jumalauta siis... Älkää nyt enää helvetti, lähettäkö tällaista tavaraa tänne. Kyllä toi menee vielä kerran, kaksi, kolme, mutta kyllä tää niin kuin alkaa olemaan jo jumalauta liikaa. Kohta mä joudun hoitolaan. Haluatteko te jumalauta, että mä joudun jonnekin hoitoon? Mietitään. Hei, pornoa! Osoitteesta päätellen pornoa. No niin, nyt kaikki saatanan Takamäen sivukammarin pojat, niin nyt tulee kuulkaas teille viihdettä. Tosta lähtee klik. Ihan oikein pornohupista. No niin, raketilla mennään. Strokemon. Tää on siis piirrettyä. Ei, kyllähän tässä ihan oikein... Ei vittu, täällä on jotain piirrettyjä seassa. Tuleeko tässä niinku punapäälle kyytiä vai mitä vittua? Oikee vehe oli ja... Suikkiin siinä otetaan. Nyt on jännitettäväksi jää, että kumpi hyppää ensin pykälään. Koska ratsastamaahan tässä ruvet noin, arvasin oikein. Eiku täällä vielä pillua. No niin, nyt pääs marssilainen hyppimään. Hienoja ääniefektejä. Joo. Punapäälle vähän kans. Tämähän on ihan normaalia pornoa, mitä on yritetty värittää jollain... Jollain helvetin piirrosjutuilla ja tällaisilla. Sanotaan, että en kyllä voi suositella tällaista materiaalia. Jotenkin on jäänyt tuo levy vähän niin kuin päälle. Ja siinä oli tämän elokuvan paras anti. Se oli sellainen elokuva se. Mikä siinä, jos tykkää tollasesta mauttomalla maulla tehdystä pornosta, missä on marssilainen ja punapää ja yksi putkimies, niin siitä vaan ostamaan DVD:tä tai vuokraamaan se jostain alan liikkeestä tai sitten katsomalla tosta pornohupista se. Varokaa muuten, sieltä voi tulla pöpökoneelle. Sitten teiltä nussitaan kaikki vitun dollariinit, mitä teidän pankkitilillä on. Se voi olla hinta tällaisen viihteen katsomisessa. Minullahan onneksi ei ole pankkitilillä dollariineja, että jos sieltä nyt sen yhden tai kaksi dollariinia joku vetää, niin siinähän sitten vetää. En antaisi pisteitä tälle elokuvalle. Sitten meillä on ilmeisesti edelleen vähän tällaista epämääräisempää. Mennään tsiikaamaan. Tai jotain japanilaista pornoa. Pitäisikö tässä näkyä jossain jotain? No niin, tossahan onkin hieno elokuva. Hei vaan sullekin Lady Victory siellä. Pistä se pylly piiloon. Mä oon niitä nähnyt ihan tarpeeksi. Eikä toi oo edes hyvä.
Mennään katsomaan tätä kyseistä tuotetta. No niin, nyt lähtee elokuva käyntiin. Itse asiaa vaatteista ollaan päästy jo eroon ennen kuin edes filmi alkaa. Mä en tiedä mitä tuossa lukee. En tota japania osaa. Jotain joku plastiikkajuttuhan tässä nyt on. Onks tää nyt sitä turvaseksiä? Nimittäin tossa ei todennäköisesti mikään tauti pääse tarttumaan. Vai onko joku saderintama tulossa? Varmaan se kohta selviää meille kaikille. No niin, this sitten sieltä saapuu takaa joku vuoden uros. En mä ymmärrä tällaista, mutta se laitettiin tonne tota, onkohan toi nyt sitten, onkohan toi kenties, jaa. Tyhjiönkö ne meinaa ton muijan laittaa? Jännäks menee. Vetikö se pölyimurilla sen ilmat pois vai mikä tässä on jutun juon? Nythän tää ei ollutkaan sellainen normaali perinteinen vaatteet pois asiaan ja ravistus. Tässä on jotain muutakin pointtia. Ja nyt tietysti kun me näytämme tämän teille, niin ensi viikolla Etelä-Suomen Sanomissa lukee, tai Helsingin Sanomissa, että tai Ilta-Sanomat tai Iltalehti, että nainen kuoli plastikkapussiin pariskunnan harrastaessa erikoista seksiä. Mitä vittua tässä nyt tapahtuu? Kuka täällä huutaa? Ahaa. Ai se heilukin ton muijan takia tossa. Meinhän nyt oikeesti tukehduttaa ton muijan tonne. Mä en oikein usko tähän juttuun, koska tota, mun mielestä toi ei kyllä ilman happea tuolla paljon pysty juttelemaan edes tollasella äänellä. Nyt olisi tietysti mielenkiintoista tietää, että onks tää niinku oikeesti aito vai onks tää vaan duunattu tällaiseksi. Sairasta paskaahan tää on, mutta kaikkea sitä pitää kuvatakin. Mutta ehkä joku on jossain sitä mieltä, että kaikki pitää kuvata. Ilmeisesti tajunta lähti.
täytyy mennä vähän eteenpäin tässä. Hullu hommaahan tää on kyllä. Oikeesti en ymmärrä tällaistäkään montaa muutakaan juttu. No nyt se pääs. Tietysti ehkä se on riisipellolla sitten tyytyväinen. Mitä tähän voisimme sanoa? Ehkä meillä suomalaisilla kuitenkin on asiat aika hyvin ja voimme nauttia tästä ihanasta Sipilän antamasta rakkaudesta meille kaikille. Tämä oli tämänkertainen jakso. Kiitos kun katsoit. Pysy kanavalla. Hei hei.